Roinakortti on uusi natsikortti niminen pääkirjoitus, niin tosiaan niin kun mä oon aktivoitunut taas esim. Tuolla pakkotoistolla, niin siellä on törmännyt niin tämmöisiin keskusteluihin, jos sitten niin sanotaan heti, muun muassa niin jotkut on siinä uskossa, että kaikki classic bodybuilding kisaajat roinaa, vaikka niin jokainen tietää, että se ei todellakaan totta. Mm. Et jos niin haluaa itselleen uskotella ja niin sillä verukkeella sitten mennä roinaamalla classic bodybuilding kisaan, niin ei muuta kuin onnea elämään. Että se kehonrakennus ei ole siellä ihan niin turhan takia, että jos sitä roinahammasta kolottaa, niin sitten ei muuta kuin sinne kehonrakennukseen. Siellä ei testailla, niin kuin kaikki varmaan tietää. Just näin. Mutta niin kuin se, mikä tässä niin kuin sillä tavalla surettaa, että porukka unohtaa se, että miten paljon meitä on niin kuin yksilöitä olemassa. Ja sitten niin kuin ensinnäkin se, että totta kai se vaikuttaa, että miten paljon kukin niin kuin panostaa siihen treeniin, miten paljon kukin panostaa siihen syömiseen, lepäämiseen, nukkumiseen, lihasvuoltoon, hierontaan, kaikkeen mahdolliseen tällaiseen. Minkälainen se kroppa on, minkälaiset lihasten kiinnityskohdat on, minkälaiset lihakset on, minkälainen lihastyyppi. Ja sitten sekin, että yksinkertaisesti, että jotkut on vaan niin kuin muutenkin, että puhutaan sitten, lähdetään niin kuin menee kemikaalitasolle niin kuin fysiologian kannalta, niin ihan niin kuin myostatiinitasot ja muu tämmöiset, niin ne ihan takuulla vaikuttaa. Että niin aina puhutaan, että tuolla Flex Wheelerilla olisi kuulemma ollut niin kuin todella niin kuin luontaisesti vähän myostatiinia. Ja sen takia hän olisi sitten niin kuin tavallaan kehittynyt niin kuin sitten enemmän kuin muut pro-ot, vaikka tietenkin niin kuin pelissä oli paljon muutakin. Kyllä, kyllä. Mutta pitää muistaa se, että se, jos joku on paremmassa kunnossa kuin sinä, niin se ei tarkoita automaattisesti sitä, että siellä olisi roina pelissä. Koska ehkä hän on vaan helvetin lahjakas tai tekee hemmetin paljon duunia. Hemmetin paljon enemmän duunia. Että kuitenkin niin kuin 7 miljardia ihmistä, niin kyllä sinne aikamoisia geenifriikkejä pakosti mahtuu. Että joillekin on niin kuin joillekin on jotakin, että joillekin on niinku 2-senttinen kikkeli ja joillekin se on 40-senttinen ja pieni hymy tähän perään. Joo. Ja niin tai kulmakarvat. Joo. Et kyllä niinku siamilaisia kaksosia syntyy, vaikka niinku nekin aikamoisia, voi sanoa, että epätodennäköisyys semmoiselle aika pieni, kyllä. Niinku kaikenlaisia ihmisiä mahtuu. Ja sitten että välillä sattuu vaan niin, että semmoinen ihminen sattuu sitten hakeutumaan justiin tämän lajin pariin. Että voisi olla sitten, että tällaista ihmistä tulisi maailman nopein pikajuoksija tai sitten, no ei ehkä lihassolutyypiltä, mutta kuitenkin voisi olla, että hän olisi, tällainen henkilö olisi niin kuin maailman lahjakkain niin kuin joka tapauksessa siinä urheilussa, missä hän ryhtyy. Näin taidan muistaa jonkun proon sanoneen tai lukeneen jostain, että jos niin kuin puhutaan tästä niin sanotusti, miten paljon aineilla on tuotu hyötyä esimerkiksi nyt kehorakennuksen huipputasolla. Että jos otettaisiin kaikilta aineet pois, ihan niin kuin oikeasti otettaisiin kaikilta aineet pois, jos samat tyypit kisaisi siellä, niin ne olisi siltikin ykkösiä siellä, ne, jotka ovat nyt siellä. Eli se niin kuin, vähän niin kuin kertoo siitä sen, että sillä on hyötyä, mutta se ei ole ratkaiseva tekijä siinä, kuka on se paras. Joo. Että niin kuin, jos nyt pitäisi niin kuin tälleen heittää tämmöinen provosoiva ja tosi niin kuin tällainen niin kuin esimerkki, että mitä se voisi olla. Mä luulen, että esim. joku niin kuin maailman sanotaan, että maailman top 3 Mr. Olympia-kisaajaa, niin todennäköisesti vaikka heitä otettaisiin kaikki maailman roina pois, niin voi olla, että he kisaisivat esim. Niin kuin käytännössä niin kuin Suomessa raskaassa, niin kuin naturaalina. Niin. Että okei, okay, voi olla, että mä oon vähän väärässä, niin, mutta niin. Siis niin kuin jotakin kuvaa se saattaa ehkä antaa. Että mä luulen, että ne, että kyse on kuitenkin sen tason lahjakkuuksista, kyllä. Koska siis niin kuin pitää muistaa kuitenkin se, että niin kuin jos otetaan vaikka tämän salin treena, okei, tällä salilla nyt on ehkä vähän keskimääräistä niin kuin panostavampia treenaajia, mutta kuitenkin niin se, että jos niin kuin Matille annetaan samat dropit, mitä Risto käyttää. Risto on kehittynyt kovasti, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että Matti kehittyy samalla tavalla. Ja sitten, että ei se takaa, että sä myrkytät itseäsi 3 kuukautta ja sä näet kehonrakentajalta. Että kaikki varmaan tietää sellaisia tapauksia, että jotka on niin kuin hyvin kaukana siitä, että vaikka ne käyttää monta vuotta niin kuin ties mitä. Kyllä. Se, niin kuin, joskus pitää vaan pystyä myöntämään se, että hemmetti, että tämä ei ehkä ole sittenkään mun laji. Yes.